Vähäpojatko? Ei, kun ne 2 vanhaa poikaa. Niin, Vuokilan pojat. Vuokilan pojat, Okei. meillä ja filmasit kanssa sitä minun. Mutta ei se muista ne kuitenkaan senkään jälkeen. Joo, no annapa mennä. Niin. Katokko, tässä on se, että tällä. Joo, niin. Joo. Ja taas näin. Mutta ei kovin paljon jauhoja, mutta tarvitsee olla kuitenkin, että se ei tartu kiinni. Niin sen saapii kaikista nättiimmin tämän pyöreäksi. Niin kuin hitaasti yritän tätä tehdä. Joo. Ja sitten kun tämä tulee tänne, niin sitten pyöritellään näin käsien päällä. Joo. Välissä. Että se tulee tämmöinen pyörä. Joo, kyllä. Joo. Et se on niinku tarkoitus, rieska tulee sievempi, kun se on tämmöinen. Niin, että se tulee tasalaatuinen. Ja tätä ei panna enää sitten jauhojen päälle. Aha. Joo. Ja tästä lähdetään sitten, että jauhot pitää olla tuossa lähellä, että siihen saatiin sitten kun tarvitsee. Näin, tällä. Joo. Yritän vähän hitaammin. Joo. Ja sitten tällä ottaa, niin sitten saa siitä näin. Se niinku tavallaan kokoaa tänne tämän käen puolelle tämä, mitä täällä jääpi näitä aukkoja. Joo, just. Ja tämä nyt ei niinkään haittaa, koska tämä tulee rieskan pohjalle, mutta että nämä on niinku sileät. Joo. Ei, Joo. no, Se on. Joo. Mutta vielä niinku toiset ottaa sen kuule tällä lailla näin ja pyörittelevät. Niin Joo. sitten on aivan turhaa, koska sen saapii paljon nätimmästi. Mä Näin. tiedän ihan mitä se tarkoittaa. niin. Joo. Että se jää se... Että niin kuin se jää täältä ehjäksi. keretään, Joo, niin kyllä. tämä puoli jääpi niin kuin pyöreäksi. Ehjäksi. Niin. Ja se jää sinne pohjalle Niin. se. Ja se on aina mitä vähemmän niin kuin toimitaan tämän taikinan kanssa, niin se tulee Joo, niin kuin kyllä. semmoinen. Panenko vielä? Pane se vielä se. Niin tällä lailla pannee tätä jauhoa tähän lähelle. Joo. Ja siitä lähtee sitten näin. Että aina niin kuin tämmöinen systeemi, mutta kun niitä paukuta, niin eihän me näin. Mutta tämä tarkoitus on se, että näillä sormilla aina nostaa niin kuin, Joo, puoleen väliin. Niin. Tai niin se lähtee Joo. ja sitten vain tavallaan niin kuin kerätään tämä tänne ja tämä ympärys. Ja onko se aina tärkeää, että se on niin sillä lailla just se oikein päin, että se niin parempi puoli Joo, tulee? aina panhan tämän käyn Joo, kyllä. Koska Se jää sinne pohjalle. niin, kato kun täällä on näitä, mutta kun se aletaan kaulaamaan, niin se tulee sitten. Joo, pohjalle. No niin, tehdäänpä seuraavat 4. No niin. Niin saatte sitten te paukuttaa.